Ja näin saadaan lisää haastateltavia täällä Piispalan leirillä. Meillä haastattelussa Liius Nurmi. Morjesta Liius, mitä äijä? Hyvä kuuluu. No varmasti kuuluu hyvää, kun justiin peli päättynyt ja muutama näyttävä maalikin tuli iskettyä. Joo. Joo, pisti kyllä silmään tuolla katsomossa, kun seurasin peliä, niin tuo Tapparan housuissa pelaava Tepsin pelaaja, niin kun Tepsin baijassa pelaat. Millä tuntuu Tepsin baijassa pelata? Hyvältä. Hyvältä? Peli luisti hyvin. Joo. Joo, onko sä Liius kaupan kiekkoa harrastanut? Kolmevuotiaasta asti? Ja Tapparaa edustanut aina? Lukkoa. Lukkoa, niin kun sä oot asunut Raumalla? Niin. Joo, joo, kyllä. Kuka sulla on Liius suosikki jääkiekkoilija? Crosby. Sidney Crosby? Joo. Joo, tuleeko niin paljon seurattua sitten NHL:ää, Crosby-otteita? Aika paljon. Aika paljon kattelin. Kopioitko nää sieltä jotakin kikkoja ja sitten menet itse kentälle testailemaan? Niin. Joo. Hieno homma. Ei mitään oikein paljon kiitoksia haastattelusta. Ja miten Liius, saat lähettää terveisiä jollekin tämän videon välityksellä. Mä laitan YouTubeen tämän, niin haluatko lähettää? Pistetäänkö vaikka äitille? Ei. Eikö laita kellekään? Ei. No kyllä nyt jollekin lähtee terveiset. Ei. Joukkuekaverille Tampereelle? Ei. No ei laiteta sitten. Kiitoksia paljon haastattelusta ja tsemppiä leirille. Kiitos.